Moikka vaan kaikille, se on Tadeus TV täällä ja tänään kuvataan taas uutta kirjavideota. Mä olen siis aiemmin esitellyt tästä Malamanteri-sarjasta 3 osaa. Siihen aikaan ei vielä ollut ilmestynyt näitä 2 viimeistä osaa, jotka mulla nyt on tässä, että nyt nekin on mulla tässä sitten. Niissä aiemmissa siis oli päähenkilönä tämä Herbert Citrus ja sitten siinä oli kaikkea muuta porukkaa, niin näissä nyt on kaikki samat henkilöt, kun se on sitä samaa sarjaa, ei tässä ole paljon mikään muuttunut. Aikaa vaan kuluu ja tutkitaan eri kysymyksiä ja etsitään niihin vastauksia sitten eri kysymyksiä ja saadaan eri vastauksiakin näin ollen. Tässä koko sarjassa on siis ideana se, että tämä sijoittuu tommoseen mystiseen Aavenrannan merenrantakaupunkiin, jossa on paljon tämmöistä mystistä. Siellä vanhoissa tarinoissa puhutaan paljon kaikkea semmoista, mistä muualla ei ole kuultukaan, ja sitten siellä oikeasti tapahtuukin kaikkea mystistä ja näissä kirjoissa on sitten kaikkia mystisiä otuksia. Tosi ehkä ne kaikki ei ole ihan otuksia. Niin kuin kuvassakin näkyy, niin tämä ei näytä kovin otukselta, se on enemmän ehkä metallista tehty kuin mikään elävä otus. Mutta kaikenlaista voi löytää, jos oikein katsoo kyllä näistäkin kuvista jo. Nämä ei ehkä ihan lastenkirjoja ole, mutta kyllä mä sanoisin, että jo joku vähän lukemiseen tottuneempi 3-luokkalainen pystyisi näitä ihan hyvin lueskelemaan. Ja sitten siitä ylöspäin, totta kai. Ihan sen mukaan, että miten itse haluaa lukemisensa valita. Itse tykkäsin kyllä. Mutta nyt tässä videon lopussa niin mä haluaisin vielä esittää yhden kysymyksen. Onko teillä mitään ideoita siitä, että mitä kirjoja te haluaisitte, että mä esittelisin seuraavaksi? Mä en ota vastaan ihan mitä tahansa videoita. Jos on siis joku kirja, jonka haluaisit nähdä tällä esittelyssä, niin kerro kirjan nimi ja sitten yritän katsoa, että päätyykö minun lukulistalle. Tällä kertaa mulla ei nyt tainnut olla enempää, eli se olisi moi moi ja nähdään seuraavalla kerralla.